Jaaha, tässä sitä istutaan viimeistä kertaa tän Teneren vieressä. Todellakin viimeistä kertaa ajelin tähän merenrantaa kuvailemaan, mutta tää video niin isoja ehkä isoja muutoksia, mitä tähän mennessä kanavalle kuvaillu ja mitä sitten jatkossa kuvailee. Eli tässä nastarenkaat ropisee, on huhtikuun alku. Nythän on jo huhtikuun alku tosiaan ja aprillipäiväkin meni. Ja lämmintä riittää vielä tässä huhtikuun alkusunnuntaina, mutta huomiseksihan se lupasi taas jo lumisadetta vielä, että ei se kevät vielä tästä tuu. Mutta siis asiaa. Nämä kaksipyöräiset on takana nyt toistaiseksi. Se oli nopeasti sanottu. Eli pientä kalustopäivitystä tässä tulossa ja nyt toistaiseksi sitten nämä kaikki mopot hävii mun tallista. Ainakin nyt vähäksi aikaa. No mites nyt näin sitten, kun nämä mun YouTube-videotkin oikeastaan kaikki on perustunut näihin mopovideoihin alun perin silloin 10 vuotta sitten, kun näitä aloin just tarkistin, niin 2014 on ensimmäisen mopovideon julkaissut YouTubeen ja sen jälkeen niitä tasaiseen tappavaa tahtia sinne julkaissut ja onhan sinne sitten kaiken näköistä muutakin videoa julkaistu tässä vuosien saatossa. Niin siinä mielessä tämä iso muutos sitten tulossa. Eli tuossa olette varmaan katsellutkin, kun oltiin rouvan kanssa retkeilyautolla Lofootilla ja se tuossa tuli hommattu. Niin kyllähän se annoit pikku sormen ja se vei koko käden vai miten se biisikin siis sitten menee. Niin siinähän kävi nyt sitten niin sen Lofoottien reissun jälkeen, että mentiin vähän kattelemaan vähän isompaa autoa ja ehkä nyt tulee sitten sellainen vähän isompi integroitu matkailuauto ja jotta sen saa rahoitettua, niin jostain pitää luopua, kun ei se lompakko ihan pohjaton kaivo ole, niin sitten se lähtee vähän kalustoa myyntiin ja niinpä siinä sitten menee nämä mopotkin tai Tenerekin myyntiin. Joo, saa nähdä nyt millaista sitten hommaa tässä sitten tuskaa tulee, kun mopoista luopuu. Kuitenkin tässä taas pitkä aika, 10 vuotta, ylikki 10 vuotta taas pitkälti tuli näillä kaksipyöräisillä paljonkin reissattua ajettua. Sitä ennen oli se 10 vuotta taukoa, niin tulisiko nyt taas sitten 10 vuotta taukoa ja sitten 60-vuotiaana tulisi taas mopo, tiedä häntä, te. Mutta tällaisia isoja muutoksia piti tulla tähän teille kertomaan, että näin, mutta ei se ihan nämä kaksipyöräiset lopu. Jos sulla olisi myynnissä tai tiedät jonkun hyvä 125 skootterin, niin meikäläinen voisi sen kyllä ostaa. Kyllä se joku kaksipyöräinen pitää aina olla sitten tallissa. On muuten kirkas ilma, onko mulla silmätkin kiinni, ihan aurinko paistaa niin hienosti, että mutta tällaisia höpinöitä tällä kertaa ja katsotaan mitä tässä keksii ja tuleeko luopumisen tuska, kun huomenna vietä Teneren pois ja tallissa ei ole yhtään moppi. On kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelle ja mielen vapaus.